Ukrainan kriisiä lähti merkittävästi liikkeelle siitä, että presidentti Janukovyts ei halunnut allekirjoittaa assosiaatiosopimusta EUn kanssa. Pääministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, ehkä kaksi huomiota tuohon. Ensimmäinen on se, että sanomattakin selvää, että Itä-Ukrainassa on vahva venäjänkielinen vähemmistö, kun taas läntisellä puolella on enemmän ukrainalaisia. Ja yksi osasyy varmasti siihenkin, että tämä kriisi eskaloitui, oli se lainsäädäntö, joka rakennettiin venäjänkielisyyttä vastaan Ukrainassa. Edustaja Soini. Arvoisa herra puhemies, oppositio on hajanainen ja siellä on erinäköisiä väkivaltapartioita pitkin ja poikin Ukrainaa, niin mikä teidän käsitys on siitä, että nyt kun oppositio on ilman vaaleja muodostanut hallituksen, niin sen hallinnon legitimiteetistä ja todellisesta tuesta kansan keskuudessa? Ja sitten toiseksi kysyisin vielä Yhdysvaltojen roolia, että EU ja Venäjä tuntuu tässä olevan niin kuin vastakappaleet, niin onko teillä tietoa, millä tavalla Yhdysvallat tähän asiaan suhtautuu? Ja edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, pitkäaikainen diplomaatti, vieläpä arvostettu diplomaatti ja nykyinen Suomen Venäjä-seuran puheenjohtaja Heikki Talvitie on kirjoittanut blogissaan, että Suomesta ollaan jälleen tekemässä lännen etuvartioasemaa ja olemme itse siihen myötävaikuttamassa. Ei ihme, että historiaopetus haluttaisiin Suomessa lakkauttaa. Ja sitten historian tajua, historian tuntemusta varmasti tarvitaan myöskin siellä ministeriaitiossa. Puolustusministeri Haglund, te pelkäsitte tavattomasti, että joudutte samaan kuvaan Venäjän presidentti Putinin ja puolustusministerin kanssa. Voi kyllä kysyä niinkin päin, että kuka haluaa samaan luokkakuvaan ukrainalaisten oligarkkien ja äärioikeiston kanssa. Aikoinaanhan Itävallan äärioikeiston johtaja Jörg Haider julistettiin pannaan ja kättelykieltoon Euroopan unionissa, ja nyt kuitenkin unioni on hyväksynyt myös äärioikeisto yhteistyökumppanikseen. Euroopan parlamentti antoi 13.12.2012 Ukrainan parlamenttivaaleista lausunnon, jossa se tuomitsi selvin sanoin Svoboda-puolueen toiminnan, ja Svoboda on nytten keskeinen hallituspuolue. Mikä muuttui Ukrainassa, mikä muuttui Euroopan unionissa ja mikä muuttui Suomessa, kun tämmöisestä varoittavasta esimerkistä, jota piti pelätä, tuli hetkessä hyväksytty, jos ei jopa haluttu yhteistyökumppani. En mä nyt ymmärrä, että onko ne Ukrainan uusfasistit jotenkin inhimillisempiä, mitä Itävallan uusnatsi. Edustaja Mustajärvi. Pääministeri, taitaa olla niin, että sitä Ukrainan vakautta on horjutettu niin idästä kuin lännestäkin, että kysymys ei ole niin yksioikoinen, mitä pääministeri antaa ymmärtää. Mutta onko todella niin, että Suomella ei ole enää itsenäistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tai talouspolitiikkaa, ja että Suomi on tämmöinen tahdoton vasallivaltio Euroopan unionissa? Tähän astihan on sanottu, että pitää olla kaikissa niissä pöydissä, missä päätetään, mutta jos puhutaan talouspakotteista, niin eikö ole niin, että jos Suomi ilmoittaa, että se ei lähde talouspakotteisiin, niin se vaatii Euroopan unionissa yksimielisen päätöksen?